The scenery is not very clear, but it is a problem. I can take one view, some kind of look. No, you have to walk. I'll come back.
close the door. I'm very happy. Hei, voisitteko te heittää vähän kivellä sinne, että ne saisi liikkeelle? No kun ne on paikalla, enkä... No ne lähtee liikkeelle, kunhan ne on ihan pieniä. Ne on tosi, mitä ikäisiä ne on? Oh, no.